Rovaniemen markkinoilta kunnanjohtajaksi tuli äijä, joka sanoi tilatahan taksi. Anna liedä Kalan kyläkoulun lapset siihen. Heti sekos jakokunnan talon aivon riihen. Tulos kyläkoulu heti kohta matalaksi. Ja tilattani jumalalta edes pussi kaksi. Lautakunta heti loi he pikalausunnon, jotta tämä koulupanta vaan nyt heti kiinni on. Mitä tuota enempää tää laskeskelemaankaan. Ihan susta numeroita pannan lapun laitan. Sellainen meillä täällä Kemimassa on. Tämä lautakunta aivan verraton. Nyt tallustelee kotiin pikku kyläkoululainen. Katsu pieni itkee kylmä lautakuntalainen. Aikoinaan otan oppikoulun siltä viedä. Mitä sinä säästetään, niin kukaan vielä tiedä. Äänestyksen silti piti kyläkoulun tuoda. Ja pienten lasten koulutielle esteitä luoda. Kyläkoulu heti kirjoittaa suuri alkaa. Muuta pomolautakunnan poliskellen jalkaa. Luikistelee veräjästä koiralla karkuun. Tiedä Kalan kakarat ja pillahtavat parkuun. Eikä tätä arvannetkaan koululla muilla. Ryhmä koko kasvaa kuitenkin jokisuilla. Kerran tämä kyläkoulu melkein pantiin kiinni. Silloin säästön laskelmista heti kävi ilmi. Ettei tästä minkäänlaista säästöä saatu. Koulun kyytikustannutkin hyöty kaikki kaadu. Ja mihinkä ja miten se siitä on muuttunut. Kun koululaisten määräkin vain on kasvanut. Vaaliohjelman savuna 1 ja 2. Perussuomalaiset korvat täytenkin laski. Jakoi ilo sanomata ison kylän Timon. Timo lupas kyläkoulut säästettävä on. Mutta Keminmaan asti ei vissiin ole vielä vaaliohjelmaa. Iso pomo saapunut sieltä.